Lentoasemien talvikunnossapito on lentoturvallisuuden ja liikenteen täsmällisyyden takaamiseksi avainasemassa maassamme. Finavian tehtävänä on huolehtia lentoliikennealueiden kunnossapidosta. Suomen sääolosuhteet vaativat kunnossapitoyksiköiltä monipuolista ammattitaitoa ja tehokkaita koneita. Lentokoneiden jäänestosta ja poistosta huolehtivat puolestaan maahuolintayhtiöt. Liukkauden torjunnalla pidetään huolta, että lentokoneet voivat liikkua turvallisesti kiitoteillä. Liukkauden torjunta pyritään tekemään ensisijaisesti mekaanisilla menetelmillä, eli poistamalla lumia jää, harjaamalla ja auraamalla. Mikäli olosuhteet ovat sellaiset, että mekaaniset menetelmät eivät riitä, otetaan käyttöön liukkauden torjunta-aineet, joilla kiitoteiden jäätyminen estetään. Helsinki-Vantaalla liukkauden torjuntaan käytetään formiaatteja. Ne ovat markkinoilla olevista liukkauden torjunta-aineista vähiten haitallisia ympäristölle. Kiitoteiden lisäksi lunta ja jäätä kertyy lentokoneisiin. Ne on poistettava koneen pinnasta turvallisuussyistä, sillä ne heikentävät koneen suorituskykyä ja ohjattavuutta. Lisäksi lentokoneen moottorit voivat vaurioitua. Sekä jäänpoistoon että jäänestoon käytetään Suomessa propyleeniglykolipohjaisia nesteitä. Aine on hyvin veteen liukeneva ja nopeasti biohajoava. Suurin propyleeniglykolin haittavaikutus on hapen kulutus, jonka aineen hajoaminen aiheuttaa vesistössä, sekä hajoamistuotteiden aiheuttama epämiellyttävä haju. Glykolin aiheuttamia ympäristöhaittoja vähennetään keräämällä glykolipitoisia valumavesiä talteen. Lentokoneiden käsittelypaikoilta väkevää glykolivettä kerätään imuriautoilla. Kerätty glykolivesi hyödynnetään energian tuotannossa mädättämöllä tai vedenpuhdistusprosessissa hiilen lähteenä. Alueet, joilla lentokoneiden jäänpoistokäsittelyjä tehdään, on viemäröity jätevesiviemäriin. Veden laatua seurataan jatkuvatoimisilla mittareilla, ja uusimmilla alueilla ne ohjataan automaattisesti joko väkevän glykoliveden altaaseen tai jätevesiviemäriin, veden laadun mukaan. Glykolia sisältävä lumi kerätään erikseen glykolilumialueille, joista sulamisvedet johdetaan jätevesiviemäriin. Kiitotiellä 3 liukkauden torjunta-aineita ja jäänpoistoaineita sisältävät valumavedet johdetaan kiitotien alla sijaitseviin louhealla täytettyihin pengeraltaisiin. Veden viipymäaika pengeraltaissa on keskimäärin 3 kuukautta, minkä aikana formiaatit ja glykolit hajoavat biologisesti. Finavia haluaa varmistaa toiminnallaan olevan mahdollisimman vähän rasitusta vesistöihin. Siksi Helsinki-Vantaan lentoaseman ympäristötarkkailun tärkeä osa on pinta- ja pohjavesien laadun seuranta. Finavia seuraa pohjaveden ja pintavesien laatua lentoasemillaan. Helsinki-Vantaalla vesien tarkkailu on laajaa. Näytteitä otetaan säännöllisesti noin 80 pisteestä. Näytteistä määritellään muun muassa biologinen ja kemiallinen hapenkulutus, typpiyhdisteet, veden happamuus ja happipitoisuus. Näytteitä otetaan pintavesistä, pohjavesistä ja glykolivesistä. Finavia lupaa jatkossakin tarkkailla lähivesistöjen laatua ja vähentää vesiin kohdistuvaa kuormitusta mahdollisimman tehokkaasti.